Täällä Mikkelissä asuu paljon meitä, jotka suhtaudumme muihin ihmisiin ja maailmaan avoimella, uteliaalla ja hellelläkin tavalla. Meitä, jotka toimimme sen hyväksi, että ihan jokainen voisi elää täällä onnellista ja turvallista elämää. Mun mielestä Mikkelin vahvuus on siinä, että täällä kohtaavat maaseudun rauha ja kaupungin uudistumiskyky. Täällä voi nauttia samaan aikaan kyläraiteista ja kotimetsistä, Saimaan ja Puulan selistä sekä kutkuttavasta kaupunkikulttuurista. Koko tämän kunnan tulevaisuus riippuu siitä, haluavatko nuoret jäädä tai palata tänne. Monien kohdalla päätös riippuu ihan perusjutuista. Kokeeko ihminen kuuluvansa joukkoon ja löytyykö täältä töitä sekä omaan elämäntilanteeseen sopivia palveluita. Mä haluan jäädä. Siksi olen Vasemmistoliiton ehdokas kunta- ja aluevaaleissa keväällä 2025.